The best thing to say. Terve. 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 Chichi. Mitä kuuluu? Hyvä, hyvä. So, welcome in Livigno. Thank where you. Where I live, where I born, where I have the chance, you can see. Exactly. Where I have the chance to enjoy snow 7 months per year. Seven months here, yes. In snow. Yes, because we are very high. Exactly, yeah. Livigno is 1,800. Yeah. So, and we are on a valley, so yeah. the warm cannot come. Yeah, exactly, here. Yeah. So. And today, what is your main business here in okay, you king of Livigno normally, but in what is your hobby? No, my hobby now is to teach and to start rallying. Driving the car, yeah. You have to understand exactly. how to drive. And I believe the ice circuit is the best absolutely. Way to start. Absolutely. And today, and what about your rallying now? In you looking still in steering or? No. I'm just okay. My career is of course is Uunipohja. Yes. Uunipohja is my. You're still very famous. You know you're flat yeah. out, but a little bit out. Yeah. That's heaven. If you don't try, you not win. Yes, of yeah, course. That's our story. And I remember somebody say if you don't see the tree so close, that means that you are not going too fast. Too fast. Yeah. It was somebody uh-huh. from Finland. Okay. I don't know, but. Tällä kaksikolla on siis paljon yhteistä, mutta seuraavaksi Teknavi kokee historiallisia hetkiä. Markku Alén uskaltautuu pelkääjän paikalle. Tällaista ei ole tapahtunut ohjelmamme historiassa aikaisemmin kuin kahdesti. Lähdetään tästä liikenteeseen. Eikä kovaa. Eihän tämmöisellä autolla saa kovaa ajakaan. Tämä on edustusauto. Melkein tässä tulee niinku... No niin, ja rauha taas, hei. Ohjat ottaa tällä kertaa haltuun Gianluigi Gigi Galli. Ajopelinä Mitsubishi Lancer Evo 9. Terve! Mamma mia. Tämä täytyy nähdä, Markun hermot kun ei yleensä kestä vieressä istumista. Mamma mia. Just for fun. Mamma mia. Se buono hei. Mamma mia. Mamma mia, se show. Tu grande clown hei. Cosa? Grande come Hollywood, capito? Come stuntman. Markku saa kerrankin maistaa omaa lääkettään. Nyt tietää, miltä minusta tuntuu olla kyydissä. Okei. Okay. Grazie. L'ultima. Okay. L'ultima piano. Okei. Siinä on tuo kuli. Sitä on. Gigi osaa vetää oikeasta narusta. Kierros vielä. Onhan alla sentään rallimainetta niittänyt Evo Mitsu. Markku koittaa nyt vaan kestää. Mamma mia. Good show, good show. Markku on painanut paniikkinappulaa. Ovi auki ja ulos. Perfetto. Che semo tu, che se. Ciao ciao.